Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Niin se SP500 vaan pomppasi sieltä, mistä saattoi olettaakin. Käydään katsoa, että mistä ja miten. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä edelleen minä Tuomas ja edelleen Jukka tuossa vieressä, niin keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Viime viikolla saatiin aikamoinen pomppu tulla indeksitasolla, että siinä loppuviikosta, niin torstaina ja perjantaina niin saatiin selkeästi ostopainetta markkinoilla ja loppujen lopuksi toi korjausliike, mikä nyt nähtiin, niin sehän on itse asiassa ollut suurin, mikä ollaan tänä vuonna nähty. Et nyt niin vihdoin saatiin sitten korjausta myös ylöspäin. Se on totta. Käytännössä indeksit pomppasi just sieltä, josta niiden niin kuin teknisen analyysin näkökulmasta piti pomppaakin. Ja eiköhän mennä suoraan asiaan. Viime viikolla me puhuttiin vähän pidemmin täällä, vedettiin 6 varttia, niin koetaan tehdä tämän viikon jaksosta vähän kompaktiimpi, vaikka on paljon asiaa tänäkin viikolla. Viime viikolla ei käyty graafien puolella, mutta nyt sitä saa taas koko vatsan täydeltä, eli ollaan graafeilla, SP500 päivägraafi, ja niin kuin kuvasta näkyy, niin aika kova tuommoinen kiima tuohon tullut perjantain aikana, että kovaa hintapompana ylöspäin kaikkien liukuvien päälle taas. Eilen toki nähtiin vähän myyntipainetta, että se pisti äkäisen jarrun päälle äkäisen nousun jälkeen, että ei nyt lähdetä kuuhun ihan niin kuin 2 päivän aikana, vaan että pikkuhiljaa ruvetaan nakuttaa tästä näin. Ja toi 200, se on mun mielestä aika merkittävästi muuttanut asentoaan, että se on nyt ollut oikeastaan viime vuoden ajan koko ajan alamäessä, mutta nyt sitten niin ekaa kertaa se on kääntynyt vasta tuommoiseen niin kuin poikittaisasentoon, eli voidaan niin kuin senkin pohjalta nähdä, että hinta on nyt jonkinnäköisessä vaakaliidossa ollut ainakin viimeisen 200 päivän aikana, koska 200-nenkin niin nakuttaa nykyään tuommoista vaakaviivaa tuohon. Joo, tosiaankin tuo on merkittävä kehitys, että ollaan noussut tuon 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle. Palataan siihen kohta tilastojen muodossa, että minkä takia se on niin merkittävä. Mutta kuten tästä näkee, niin nyt ollaan oltu selvästi yli kuukausi jo 200 päällä. Jokainen close on ollut sen päällä ja vaikka viime viikon torstaina, perjantaina käytiin siinä vähän sen alapuolella, niin kuitenkin suljettiin päälle, eli siinä mielessä se vielä niin kuin vahvistaa sitä, että se oli taas tärkeä taso markkinoille, että niitä ostajia löytyi siltä tasolta tai vähän sen alapuolelta, ja sinne jäi ainoastaan häntää tuonne 200 liukuvan keskiarvon alapuolelle. Ja tosiaan minkä takia toi 3950 oli niin tärkeä taso, sen lisäksi, että toi 200 liukuva keskiarvo oli siinä, niin meillä oli kanssa tämä Fibonacci-taso, mitä me ollaan aikaisemmin katsottu tästä vahvasta alkuvuoden nousuliikkeestä. Meillä oli tämä 618 Fibonacci-taso justiinsa tällä samalla tasolla, eli kun sulla on monta eri teknisen analyysin mukaista tukitasoa, niin se vielä niin kuin vahvistaa entisestään sitä ja tekee sitä tärkeämmän. Ja tällä kertaa, vaikka hetkellisesti käytiin muutama tunti siellä alapuolella, niin se piti hyvin, saatiin häntää ja oikeastaan toi hyvä ostopaineesta kertova kynttilä tämän korjausliikkeen pohjille, niin tämä vielä niin kuin vahvistaa sitä, etenkin kun saatiin sitten vielä seuraavana päivinä jatkoliike ylöspäin. Eli täältä niin kuin torstain pohjilta tultiin kuitenkin 3 päivän aikana tämmöinen 160 pistettä ylöspäin taas, eli niin kuin supervahva liike. Myös prosentuaalisesti voidaan katsoa paljon, se on prosenteissa tuolta pohjilta tuonne huippuun tuo liike, niin se on 4% tuohon 3 päivään, niin se on aika vahva liike, että kun tämä korjausliike alaspäin oli 7% ja kesti kuitenkin niin kuin 3 viikkoa tuolta huipuilta valuu alaspäin, niin sitten 3 päivän aikana korjataan kuitenkin noin paljon taas ylöspäin. Niin selkeästi niin kuin vahvuutta markkinoilla ja hyvä etenkin härkäteesin kannalta, että tuo tukitaso taas piti ja tälläkin hetkellä ollaan taas kaikki liukuvien keskiarvojen päällä ja selkeästi niin kuin paljon härkämäisemmässä asetelmassa taas kuin tuossa viime viikon aikana. Jos haluaa tarkastella tätä vähän niin kuin isommassa kontekstissa vielä, niin voidaan miettiä sitä korjausliikettä tämän koko nousun näkökulmasta. Eli meillä on tämä potentiaalinen karhumarkkinan pohja täällä, josta ollaan noustu jo se 20% ylöspäin. Ja sitten vaan niin kuin mietitään, että minkälaisia aaltoja me saatetaan nähdä tässä korjausliikkeiden muodossa alaspäin. Ja silti niin kuin pysytään siinä niin kuin hyvinkin härkämäisessä moodissa. Niin sitä jos haarukoi näiden Fibonacciien kautta, niin nähdään, että se
ensimmäinen Fibonacci-taso, mikä on ehkä niin kuin se merkittävin, niin sekin osui vielä tälle niin kuin suurin piirtein samoille tasoille, eli se oli 3940, 10 pistettä alempana kuin toinen Fibonacci, mitä äsken katsottiin, ja 2 liukua, eli siitäkin ikään kuin löytyi vielä lisätukea, että sekin oli taas vielä kolmas tekijä käytännössä, että mikä sitä tukea ehkä jolla samalle tasolle sitten lisäsi. Ja siten tämä on niin kuin hyvinkin positiivinen tämä markkinan tekninen kuva, ainakin niin pitkään ennen kuin valahdetaan niin kuin tämän viimeisen Fibonacin alapuolelle. Sitten se on niin kuin, muodostuu jo niin kuin jokseenkin todennäköiseksi, että niin kuin voidaan nähdä laskevia kursseja siitä alaspäin. Ja siihen niin kuin aika pitkälti niin kuin perustuu myös se oma näkemys tästä niin kuin markkinan härkämäisyydestä, että niin kauan kun pidetään näitä tärkeitä tasoja, niin tämä näyttää tosi hyvältä. Ja toi 3900, mistä on aikaisemmin puhunut, tai ehkä tarkemmin vielä tämä pohja tässä 3900 kohdalla, niin kauan kun tämän yläpuolella pysytään, niin tämä markkina näyttää tosi hyvältä. Ja se alempien pohjien ja huippujen tekeminen alkaa ehkä todenteolla vasta sitten, kun rikottaisi tämä joulukuun pohja täällä 3800 pisteen alapuolella. Että tämän alapuolella on ikään kuin se taso, millä mä itse kääntyisin etsimään sitten sortteja. Tämä on ikään kuin ehkä se varoitustaso, että tämän rikkominen kääntäisi sitä markkinaa niin kuin teknisesti heikomman näköiseksi. Ja niin kauan kuin pysytään etenkin tämän 3950 taso yläpuolella, niin ei oikeastaan niin kuin mitään järkeä teknisesti etsiä niitä shorttipaikkoja indeksitasolla, vaan ennemminkin niitä longipaikkoja vaan. Meikä mandariini, kun tykkää katsoa myös tätä pidempää aikaväliä, niin jos katsotaan viikkograafit, niin täällä toi 20 liukuva, niin se on ekaa kertaa pitkästä aikaa puhkomassa 50 liukuvaa, eli tultaisiin täältä niin kuin alhaalta ylöspäin, eli oltaisiin pikkuhiljaa menossa taas siihen oikeaan asentoon, eli se nopein ylhäällä, nopea sinne keskellä ja hitain sitten siellä alimpana, ja nousumarkkinassa, niin ne on yleensä tässä asennossa. Ja jos me katsotaan taaksepäin vähän, että milloin tämä on aikaisemmin tapahtunut, tämä keltainen 20 liukuva on leikannut tuon sinisen 50 liukuvan, niin tässä kohti nousumarkkinassa, tässä kohti nousumarkkinassa, täällä kohti nousumarkkinassa, niin tässä periaatteessa, jos katsoo näitä vähäkään taaksepäin, niin käytännössä joka kerta, kun ollaan tultu tuolta 50 alta, niin sen jälkeen ollaan lähdetty sitten aina uuteen nousumarkkinaan. Et siinä mielessä myös ihan mukavassa paikassa siinä mielessä teknisesti, että näyttää lupaavalta tuon nousun jatkon suhteen. Jo näin se näyttää vahvalta Jenkeissä, mutta vielä vahvemmalta sitten Euroopan puolelle. Tässä on vaikka Saksasta viikkograafi, niin nähdään, että noustaan pikkuhiljaa kohti näitä kaikkia aikojen huippuja, joilla on enää kaukana. Tälläkin viikolla tehty taas uudet huiput täältä syksyn pohjien jälkeen ja enää ei ole montaa prossaa jäljellä, että oltaisiin tuolla huipuissa. Jos katsotaan tuolta huipuista tähän nykyhetkeen, niin ollaan enää alle 4% kaikkien aikojen huippujen alapuolelle, eli ei paljon puutu. Ja tosiaankin päivägraafilla ihan supervahvan näköinen tämä trendi, joka on jatkunut jo kuukausia ja tuntuu siltä, että oikein mikään ei saa tätä markkinaa isommin korjaamaan. Et jos vertaa vaikka tuonne Jenkkien puolelle, niin on ihan ollut prosentuaalisesti ja tuossa on ihan niin kuin silmämääräisestikin isompia noin korjausliikkeet. Euroopan markkinat on ollut paljon vahvempia nyt viimeisten kuukausien aikana ja tämä nousutrendi näyttää vahvemmalta ja myös jos katsoo 2 liukuvaa keskiarvoa. Eli tosiaan kun viime vuodessa oltiin lähes koko ajan laskevan 200 alapuolella, niin se kääntyy eka sivuttaa ja nyt se on kääntynyt selkeäseen nousuun, että tätä selvempää nousutrendiä ei oikeastaan niin kuin indekseissä voi olla ja vahvistaa vaan sitä, että se karhumarkkina on ehkä siellä Jenkkienkin puolella päättynyt, kun nämä globaalit indeksit on näin vahvoja ja ennemminkin siellä huippujen tienoilla ja kuten aikaisemmin sähköisellä on puhuttu, niin osa indekseistä alkoi tekemään ja uusia kaikkia aikojen huippuja Briteissä ja Ranskassa muun muassa. Sanoit, että sulla on jotain dataa heittää tuohon 200 liukuvaan liittyen, niin mitä sulla on tarjolla meille tänään? Tosiaankin, jos katsotaan yli 70 vuotta taaksepäin ja katsotaan näitä kaikkia historiallisia karhumarkkinoita, mitä ollaan todistettu tässä yli 70 vuoden aikana, 1950 lähtien, niin nähdään oikeastaan, jos katsotaan eka näitä karhumarkkinoita ja sitä tiputusta sieltä edellisestä huipusta, niin se nähdään tässä alimmassa kuvaajassa. Eli tässä nämä tiputusprosentteina sieltä edellisestä huipusta, tuossa on toi katkoviiva vihreällä, niin se on toi 20% eli karhumarkkinan raja, ja niin kuin näkyy, niin tämän kokoisetkin tiputukset, mitä me ollaan nähty tuolla markkinoilla viime vuonna, on tosi harvinaisia, että näitä ei hirveän montaa mahu tähän 70 vuoden periodiin. Mutta yksi asia, mikä yhdistää kaikki näitä karhumarkkinoita on se, että käytännössä se koko karhumarkkina vietetään siellä 200 liukuvan keskiarvon alapuolella. Ja pisin osuus, mikä missään näistä historiallisista karhumarkkinoista on vietetty 200 päivän yläpuolella, on 13 päivää
maaliskuussa 2002, jonka jälkeen käännyttiin vielä uudestaan nousuun ja tehtiin sen karhumarkkinan pohjat. Eli se on pisin aika, mikä tämän karhumarkkinan siirtymisen jälkeen ollaan vietetty sen 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella. Ja nyt tosiaankin, niin kuin äsken katsottiin graafeilta, nyt ollaan oltu se yli kuukausi jo siellä 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella. Ja niin kuin kääntäen voidaan sanoa, että ikinä kun ollaan oltu näin pitkään sen 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella sen 20% laskun täyttymisen jälkeen, niin ei olla enää tehty pohjaa. Eli jos historia kertoo mitään meille tulevasta, niin voidaan vetää se johtopäätös, että on hyvinkin todennäköistä, että uusia pohjia ei tule syntymään enää tuolla markkinoilla, jos tämäkin statistiikka pitää paikkaansa. Eli aikaisemmin kun puhuttiin Golden Crossista, eli sitten 50 liukuvan keskiarvon siirtymistä 200 liukuvan keskiarvon yläpuolelle, niin se on aina merkannut käytännössä sen karhumarkkinan päättymiseen, ei ole koskaan tehty uusia pohjia. Se tapahtui noin 4 viikkoa sitten. Nyt meillä on taas uusi datapiste, joka kertoo siitä, että kun tämä on tapahtunut, eli ollaan oltu näin pitkään 200 liukuvan keskiarvon yläpuolella karhumarkkinan ja niin kuin potentiaalisen loppumisen jälkeen, niin ei olla enää tehty uusia pohjia. Ja niin kuin pikkuhiljaa meillä alkaa tulee koko ajan uusia karhumarkkinan päättymisen vahvistuvia datapisteitä ja ikään kuin se tilastollinen todennäköisyys sitä kautta koko ajan nousee siihen, että se karhumarkkina on oikeasti päättynyt. Pohjien ja huippujen julistaminen on aina vähän riskaapelia, koska sitten jos se menee väärin, niin tulee sanomista, mutta jos nyt sillain hypoteettisesti ja leikin varjolla ja tällainen niin kuin arvailen. Mä oon täysin sitä mieltä, että pohjat on nähty jo. Okei, eli Jukka on sitä mieltä. Tämä ei ole sijoitussuositus, tämä ei ole mikään sijoitusneuvo, mutta Jukka on sitä mieltä omien datapointtiensa perusteella, mitä hän on löytänyt internetin syövereistä, niin hän on sitä mieltä, että pohjat oli siinä ja nyt oltaisiin uudessa nousumarkkinassa. Joo, tämä nyt on varmaan julistettukin jo vähän aikaa näissä jaksoissa, mutta tuntuu, että viikko viikolta se todennäköisyys vaan kasvaa ja itse pidän sitä todennäköisyyttä niin vahvana, että uskallan sanoa noin. Toki koskaan mikään ei 100%. Ja nyt jos sanotaan tai heitetään hatusta, että mikä se on se prosenttiluku, mitä mä uskon, että millä todennäköisyydellä ollaan nähty ne pohjat, niin se on tällä hetkellä sanotaan 80%. Ja silloin, kun on noin suuri todennäköisyys mun näkökulmasta osakemarkkinoille tapahtuu jotain, niin totta kai mä otan sen näkökulman, koska aina on se mahdollisuus, että on väärässä, mutta silloin, kun noinkin korkeat prosentiluvut, niin totta kai kannattaa ottaa näkemystä sen puolesta ja julistaa niitä pohjia takana olevaksi. Aina on se mahdollisuus, että on väärässä. Mutta näillä prosenteilla toi trade tai tuo näkökulma kannattaa ottaa joka kerta. Ja vielä niin kuin houkuttelevaksi periaatteessa tekee se pointti, että kuitenkin se markkinakonsensus on vielä hyvin karhumainen. Eli jos katsoo vaikka Bank of American rahastonhoitajien kyselytutkimusta helmikuulta 2023, niin reilusti suurin osa pitää tätä kuitenkin vielä karhumarkkinarallina, mikä toisin sanoen tarkoittaa sitä, että markkinahinnoittelu ei vielä heijastele sitä kokonaisuudessaan ainakaan, että ollaan uudessa härkämarkkinassa. Eli silloin, kun se sun oma näkemys poikkeaa huomattavasti sitä markkinan näkemyksestä, niin silloin sitä voi saada vielä sitä erityistä etua siellä markkinoilla, etenkin jos se sun näkemys osuu oikeeseen. Ja nyt kun meillä on tämmöinen niin kuin hyvin epäsymmetrinen niin kuin riski-tuottosuhde tässä vielä, että suurin osa ei usko tähän, johon itse uskoo niin kuin 80% todennäköisyydellä, niin silloin löytyy sitä ikään kuin voitettavaa sitä etua siellä markkinoilla vielä erityisen hyvin. Ja vahvasti kyllä ihmettelen tätä rahastonhoitajien näkemystä tuohon kurssikehitykseen. Nämä on kuitenkin ihmisiä, jotka tekee työkseen tätä ja valitettavasti hirveän usein nämä rahastonhoitajat kollektiivisesti on väärässä samalla tavalla kuin ekonomistit, kun ennakoidaan taantumia tai muita juttuja, mikä on mielenkiintoista, että ne on pääosin väärässä, jotka tekee tätä työkseen. Ja tässä samasta Bank of American tutkimuksesta tai kyselytutkimuksesta nähdään dataa siitä, että mikä on rahastonhoitajien suhde tällä hetkellä osakkeiden ylipainotuksen ja bondien ylipainotuksen suhteen. Ja niin kuin nähdään, että silloin kun osakkeet on näin alipainossa tai toisin kääntäen bondit on niin ylipainossa, niin yleensä silloin ollaan lähellä pohjia. Eli samalla tavalla, kun pohjat nähtiin tuolla 0,9 tai koronadipin jälkeen, osakkeet on alipainossa, bondit ylipainossa, nyt ollaan samantyyppisillä tasoilla tuolla painotuksissa noissa rahastoissa. Eli keskimäärin nämä on ollut aika hyviä ostopaikkoja ja rahastonhoitajat on ollut väärässä sen oman näkemyksen suhteen siitä tulevasta kurssikehityksestä.
jos en ihan väärin muista, niin sulla oli ehkä pari viikkoa sitten takaperin, niin oli noi härkäprossat vähän pienemmät. Ja nyt jos sä sanot, että se on noin 80%, niin jos en ihan väärin muista, niin se oli siellä jossain 7-60 pinnan hujakoilla se, mitä sä niin kun odotat, että nousumarkkina jatkuisi tästä. Ja sitten kumminkin semmoinen pieni osuus siitä laitetaan sinne karhupuolelle, että mitä jos jotain käykin. Eli sä oot vähän niin kuin sillä tuuliviirin lailla nyt vaihtanut puolta tässä pari viikon aikana, ja mehän totta kai täälläkin, kun me tehdään viikoittain jaksoja, niin saattaa olla, että se sun näkemys onkin kääntynyt viikosta toiseen aina johonkin suuntaan, ja voi olla, että joku katsoja ehkä hyppää sitten jossain vaiheessa kyytiin, ja ensi viikolla ei katsokaan jaksoa, eikä huomaa sitä, että sulla on näkemys muuttunut, ja ihmetellään sitä, että minkä takia näkemys muuttuu koko ajan, mutta treidaajahan on vähän kuin tuuliviiri, että jos miettii sen niin, että se tuuliviiri olisi aika paska, että jos se näyttäisi väärään suuntaan, niin treidaajahan pitää ihan samaan tapaan niin kuin nähdä se markkina semmoisena kuin se on ja mennä sen markkinan mukana. Joo, ja sanoit tuossa, että vaihdoin puolta, niin en vaihtanut siis puolta, vaan nimenomaan vaihto pikkusen ne prosentit, että miten se näkee sen tulevan kehityksen. Ja ehkä nimenomaan tuommoisia niin pieniä muutoksia siinä omassa näkemyksessä tapahtuu viikoittain, kuuluukin tapahtua sen mukaan, mitä tuolla markkinoilla tapahtuu. Että nyt se muutos on ollut, mä en muista ihan tarkkaan, mitä sanoin, se on ollut 5% tai 10%, on vahvistunut se härkämäinen näkemys tästä taas niin viimeisen viikon aikana, johtuen etenkin siitä, että mitä tuolla korkomarkkinoilla on tapahtunut, että edelleenkin korot jatkaa nousua, ja silti osakemarkkinat taas näytti niin kuin vahvuuttaan ja kääntyi tosi vahvaan nousuun. Niiltä tärkeiltä teknisiltä tukitasoilta, mistä me haluttiinkin sen kääntyvän taas nousuun, joka taas niin kuin entisestään niin kuin näytti sitä, että sieltä löytyy niitä ostajia niiltä tärkeiltä tasoilta. Ja huolimatta niistä koko ajan kohovista koroista, niin markkina ei vaan mene enää alaspäin, mitä se teki viime vuonna. Eli se on selkeästi muuttanut niin kuin käyttäytymistään sen suhteen, ja taas tämä, niin kuin mitä viimeisen viikon aikana tapahtui, niin vahvisti sen takia sitä omaa näkemystä, ja sen takia ne prosentit taas ikään kuin lisääntyi tässä verrattuna siihen, mistä 2 viikkoa sitten puhuttiin. Markkina aina täynnä uhkia ja mahdollisuuksia, ja nyt seuraava oikeastaan uhka tai mahdollisuus, kumpi se nyt sitten onkaan, niin pari viikon päästä Fed antaa korkopäätöksensä, niin mitäs me odotetaan siitä? Tosiaankin korot, kuten äsken sanoin, niin vaikka nyt ne ei ole laskenut ne nousevat korot markkinaan, niin kuitenkin tämä viimeisin korjausliike varmasti syntyi sen takia, kun nämä korot lähti vahvaan nousuun. Ja mikä ne korot sai vahvaan nousuun oli se, että saatiin paljon vahvempaa makrodataa ja samaan aikaan heikompaa inflaatiodataa, joka saa aina korko-odotukset entisestään niin kuin tosi rajuun nousuun. Eli tässä näkyy se taso, missä oltiin ennen sitä viime kuukauden työllisyysraporttia, eli helmikuun alussa keltaisella, ja tässä näkyy sitten taas tuolla turkoisella värillä toi, missä ollaan nytten. Eli toi niin kuin muutos on tapahtunut tuossa noin kuukauden aikana, ja tämä makro on vienyt sitä tohon suuntaan tässä keskuspankkien kokouksien välissä. Ja tuossa keskellä sinisellä taas näkee sen, että mitä keskuspankki itse on kommentoinut tuosta korkojen tasosta, koska ei ihan joka kokouksessa, mutta noin suurin piirtein joka toisessa kokouksessa nämä keskuspankin avomarkkinakomitean jäsenet antaa sen oman näkemyksensä sitä ohjauskoron tasosta aina vuoden lopussa tai eri vaiheessa vuotta. Ja tuossa tosiaan näkyy nyt se viimeisin näkemys siitä ohjauskoron korkeimmasta tasosta tänä vuonna, ja tämä annettiin silloin toissa kokouksessa, eli viime kokouksessa tai ollenkaan päivitetty, ja nyt niin kuin odotellaankin vesikielellä, että mitä keskuspankkiirit tulee sanomaan silloin 2 viikon päästä, mutta itse asiassa tässä on vielä yksi kohta tällä viikolla, missä saadaan ehkä jotain uutta tietoa mahdollisesti, kun Powell menee tiistaina ja keskiviikkona kongressin kuultavaksi tekemään selkoa pikkasen tästä rahapolitiikasta, ja häneltä kysellään tiukkoja kysymyksiä, ehkä saadaan jotain uusia vastauksia tai vahvistuksia siitä, mitä Fed ajattelee tällä hetkellä rahapolitiikasta ja sen kiristämisen tahdista, ja ehkä saadaan vinkkejä siitä, että mitä silloin 2 viikon päästä ollaan tekemässä, kun markkina ei oikein tiedä, että nostetaanko sillä normaalilla 25 beisarilla vai 50, eli 0,5 prosenttiyksiköllä. Joten jos saadaan jotain niin kuin selkeää signaalia Powellilta suuntaan tai toiseen, niin taas korko-odotukset elää, ja markkina elää varmasti niin kuin vahvasti siinä mukana, kun hinnoitellaan uudelleen sitä, että mitä taas markkina odottelee. Ja sitten sen lisäksi tässä välissä saadaan vielä tärkeää makrodataa kanssa ennen kuin keskuspankki oikeasti päättää sitten. Eli tänä perjantaina saadaan tuo kuukausittainen työllisyysraportti, joka oli viimeksi, mikä käynnistetään vahvan korkojen nousun. Ja sitten ensi viikolla saadaan vielä tuo kuukausittainen inflaatioraportti. Ja jälleen ehkä niin kuin sitä tärkeintä dataa, mikä liittyy siihen, minne asti noita korkoja pitää nostella.
Mutta oli miten oli, niin joka tapauksessa korkohuippu koko ajan lähestyy. Eli nyt jos mietittiin, että kuukausi sitten vielä, että tuo korkohuippu olisi ollut tuossa kesän aikana, niin nyt sitten viime kerran, kun tätä statistiikkaa laitettiin tuohon graafille, niin nyt silloin mietittiin, että se on vasta loppuvuonna se korkohuippu. Se totuus ehkä lienee jossain siellä välissä, ehkä ylempänä alempana, sitä nyt ei tällä hetkellä tiedä kukaan, mutta miten markkinat reagoi silloin, kun koron nostot päättyy? Joo, toi on ihan mielenkiintoinen kysymys, ja jos katsotaan historiaa tuolta ihan 80-luvulta lähtien, niin tässä on keltaisella toi Fedin korko, ja silloin kun toi koronnostosykli päättyy, niin nähdään tuossa katkoviivoilla, missä ollaan silloin tuolla indeksien puolella. Ja hyvin mielenkiintoista huomata, että itse asiassa silloin kun tuo koronnostosykli yleensä päättyy, niin indeksit jatkaa nousua vielä senkin jälkeen. Jopa niissä tapauksissa, missä myöhemmin päädytään taantumaan, mutta indeksit on yleensä hyvin vahvoja. Okei, kuten aikaisemminkin ollaan todettu, niin ollaan nyt tämmöisessä todellisessa sekamelskasyklissä, jossa niin kuin nämä historialliset lainalaisuudet ei välttämättä ole pitänyt paikkaansa. Mutta silloin pari jaksoa sitten tuli se yksi katselijakysymys siitä, että eihän osakemarkkina koskaan pohjaa ennen kuin se ollaan taantumassa ja näin edespäin. Mutta toisaalta, jos katsoo näitä niin kuin, vähän niin kuin normaalimpia syklejä, niin mehän ei olla vielä edes siellä niin kuin korkojen nostosyklin päätteessä, jotka koronnostosykli eka päättyy yleensä. Sen jälkeen markkinat jatkaa nousua ja sitten jossain vaiheessa seuraa se taantuma. Voi olla, että me ollaan tätä kautta siinä syklissä vielä, että se taantuma on sitten ehkä jossain 24, etenkin jos nämä koronnostot niin kuin jatkuu tuonne 5,5% ja noin korkeat korot sitten viiveellä vie talouden taantumaan, mahdollisesti sitten joskus 24 ehkä, ja sitä aletaan ennakoimaan osakemarkkinoiden puolella sitten vasta niin kuin myöhemmin. Että tässä on niin kuin yksi skenaario siihen, että jos mietitään se taantuman tulemista, ja joka nyt tällä hetkellä näyttää epätodennäköiseltä, mutta jos oltaisiin niin kuin tämmöisessä normaalimmassa syklissä, niin tästä näkee se, että ennemminkin niin kuin osakemarkkinat vielä tässä vaiheessa sykliä nousisi jonkun aikaa, kun koronnostot päättyy, ja vasta sen jälkeen aletaan niin kuin siirtymään sinne laskeviin kursseihin ja taantuman puolelle. Toki näin ei aina tapahdu, jos katsoo vaikka noita 80-luvun ensimmäisiä esimerkkejä siitä, että kun korkoja lähdetään sitten laskemaan, jolloin tässä niin kuin viimeisimmillä esimerkkinä, eli noissa isommissa finanssikriisissä ja IT-kuplassa seuraa tuo osakemarkkinoiden lasku, niin noissa 80-90-luvun esimerkkeissä ja parissa muussakin kohdassa osakemarkkinat itse asiassa sen koronnostosyklin päättymisen sekä koron laskujen jälkeenkin jatkaa nousua. Että se on hyvä huomata, että löytyy esimerkkejä molemmista, että joka kerta ei kuitenkaan niin kuin mennä myöskään taantumaan sen jälkeen, kun korot on nostettu korkeille tai niitä lähdetään laskemaan. Että sekin on väärä johtopäätös siitä, että joka kerta ne korkeat korotkaan johtaisi siihen taantumaan tai ainakaan siihen osakemarkkinoiden laskuun, niin kuin tästä huomataan. Ja mielenkiintoinen huomio Wernerin vartissa oli kanssa tästä, kuinka erityyppisiä signaaleita tällä hetkellä saadaan tuosta taloudesta, taantumasta ja siitä, mihin talous on menossa tällä hetkellä. Et jos katsotaan eka noita pienempiä palluroita, eli tilannetta, missä oltiin 6 kuukautta sitten, niin nähdään, että ollaan vähän tuommoisessa 50-50 tilanteessa ja suurin osa palluroista on tuossa niin kuin lähellä keskikohtia. Ja nytten, kun katsotaan tilannetta 6 kuukautta myöhemmin, niin noi isommat pallurat, niin ollaan osa on vahvasti siellä niin kuin taantumaindikaattoreiden punaisessa päässä ja osa on taas tuolla niin kuin vihreässä päässä, eli ei ole tulossa taantumaa. Että hyvin tämmöinen sekamelska markkina ja sekamelska sykli, eli vaikea vetää johtopäätöksiä suuntaan tai toiseen, koska yleensä ja historiallisesti nämä tapaa antaa samantyyppisiä signaaleita, mutta tällä hetkellä signaalit on niin kuin super erilaisia ja vaikea niin kuin arvata, että kumpi näistä tai mitkä näistä on niitä oikeita. Ja jos mennään siihen, mitä puhuttiin viime kerralla myös, eli niistä eri indikaattoreista, joiden perusteella se taantuma oikeasti määritetään, niin se kaikista heikoin niistä oli se teollisuuden tuotanto. Ja nyt jos katsotaan sitä, että mitä tässä teollisuustuotannossa on taas tapahtunut viimeisten kuukausien aikana, niin tuossa vasemmassa reunassa taulukkoa on ne kaikista uusimmat kuukaudet, kun kuukausittain saadaan dataa. Ja itse asiassa tuo teollisuustuotantokin on kääntynyt nousuun taas pikkuhiljaa. Eli jos tullaan tuolta historiasta, eli oikealta päin tuolta vihreistä luvuista vasemmalle, niin nähdään, että mennään niin kuin heikompaa sykliä kohti. Ja data alkaa heikkenevää näistä ostopäällikköindekseissä. Toi pisteluku 50
kuvaa sitä neutraalia tilannetta. Sen alapuolella on niin kuin laskevaa kehitystä ja 50 yläpuolella on nousevaa kehitystä. Ja kuten nähdään, niin tuo globaali luku on nyt palannut tuohon 50 sieltä 50 alapuolelta. Ja nyt kun useampi kuukausi takana ja parantumista, niin voidaan sanoa, että ollaan niin kuin jonkunlainen käännös ainakin nähty tässä trendissä. Eli siitä heikkenevästä teollisuusdatasta ollaan käännyt taas nousevaan dataan päin. Eli tämäkin on taas niin kuin positiivinen merkki, eikä kerro siitä, että oltaisiin suistumassa sinne taantuman suuntaan ainakaan tässä vaiheessa, etenkin koska ne muutkin indikaattorit on vahvasti siellä positiivisen puolella ja kertoo enemmänkin vaan kasvavasta taloudesta. No tämä ylärivi viime kuukausien kehitys myös ainakin niin kuin omaan silmään heijastelee myös sitä, että se ummetus, mikä meillä on ollut tuolla tuotantoketjuissa, niin ilmeisesti sieltäkin on jonkinnäköinen tulppa saatu pois ja varmaan nyt sitten alkaa tavarakin liikkuu normaalin tapaan. Joo, siinä on ollut edelleenkin ongelmia tosiaankin siinä tavaran liikkuvuudessa ja tuotantoketjuissa, mutta nyt ihan viimeisten kuukausien aikana ollaan päästy takaisin niihin niin kuin normaaleihin lukuihin ja sitä kautta saadaan ehkä semmoista niin kuin tervehdyttävää vaikutusta tonne koko talouteen sekä sitten helpotusta sinne inflaatiopuolelle, jolla taas poistetaan noita niin kuin isompia uhkia tuolta keskuspankkien puolelta ja niistä vielä korkeammista koroista, mitkä on ehkä niin kuin pelkona. Eli kuten tässä New Yorkin Fedin tuotantoketjujen haasteita kuvaajasta nähdään, niin ollaan tosiaankin ihan normaalilla tasoilla nyt, kun ollaan palattu tänne. Ja samaan aikaan nähdään myös sitä hintakehitystä, mitä vaikka tuolla globaalissa rahdissa nähtiin hurja pomppu silloin korona-aikaa, saatiin enemmän kysyntää kuin mitä oli tarjontaa ja jota Kiina oli kiinni ja kaikkea muuta, niin nyt ollaan palauduttu näissä rahtihinnoissakin tuonne normaalille tasolle ja tämäkin tulee pienellä viiveellä taas tuonne niin kuin hintoihin, kun saadaan buukattua sitä halvempaa rahtia ja ei tarvitse enää laskea ihan samanlaisia rahtikustannuksia niihin tuotteisiin, kun tässä on pitänyt viimeiset pari vuotta laskea. Eli sitä kautta taas tämä niin kuin inflaatio-ongelma toivottavasti pikkuhiljaa pienellä viiveellä alkaa helpottamaan, kun kustannukset laskee tätä tahtia. Ja kaikki tämä sieltä tuotantoketjusta lähtien reflektoi aika hyvin Kiinan avautumista, eli ehkä kaikki ei muistakaan niin hyvin, mutta viime vuonna Kiina oli aika pitkälti säpissä. Siellä oli tosi laajat koronasulut, iso osa tehtaista kokonaan kiinni osittain. Välillä sai vetää osakapasiteetilla ihmiset lukittuna koteihin pitkän aikaa viime vuodesta, mutta nyt kun ne rajoitukset sielläkin vihdoin on poistunut, niin tosiaankin Kiina on taas avautunut ja nyt odotukset siitä Kiinan kasvusta tälle vuodelle itse asiassa monessa paikassa kasvanut, eli niitä odotuksia on ylitetty tässä jo lyhyellä aikavälillä, ja uskotaan, että se Kiinan vaikutus taas tuonne maailmantalouteen tänä vuonna on vielä positiivisempi kuin mitä ehkä odotettiin, ja se kasvu, mitä viime vuonna ei saatu, niin taas saadaan tänä vuonna sieltä Kiinan puolelta, ja sekin tukee taas sitä koko globaalia kuvaa siinä kasvussa. Sitten vielä viimeinen aihe, joka on aivan jotain muuta. Suomi mainittu torille, eli yhä useampi sijoittaa rahastoihin tai pörssiosakkeisiin. Meillä on osakkeiden omistajien määrä noussut taas jälleen kerran viime vuodesta ja nyt ollaan taas all-time lukemissa, vaikka ollaan karhumarkkinassa. Joo, toi on ehkä niin kuin tärkein huomio tuosta, että usein laskumarkkinassa, karhumarkkinassa se osakkeiden omistamisinto tippuu, määrät laskee, mutta nyt ollaan niin kuin tässä karhumarkkinassa nähty, että edelleenkin tuon vahvan boomin jälkeen, mikä me nähtiin tuossa oikeastaan 2018 alkaen, lähti se kaikista suurin ja vahvin osuus tuota boomista, ja koronassa nähtiin niin kuin hurjia kasvulukuja, niin edelleenkin kasvu jatkuu, suomalaiset on yhä innokkaampia sijoittamaan, ja ehkä vielä niin kuin tärkein tai isoin nosto tästä se, että suomalaisnuoret on jopa ruotsalaisnuoria innokkaampia sijoittamaan, mikä on hyvin poikkeuksellista ja tosi hyvää kehitystä taas niin kuin tulevaisuutta ajatellen, koska täällä ollaan pitkään laahattu niin paljon naapurien jäljessä, niin nuoret näyttää nyt esimerkkiä ja kuinka sijoitetaan ja innostunut siitä tosi laajasti. Tämä on hyvä juttu, koska silloin kun mä olin ton ikäinen 16-24, niin ei silloin puhuttu näistä asioista juuri ollenkaan ja sijoittaminen ei ollut ollenkaan niin coolia kuin se on nykypäivänä. Mutta hyvä nähdä tätä kehitystä ja mielenkiintoista, että jopa karhumarkkinassa nämä määrät nousee. Ja tästä samasta me nähtiin tilastoja ja silloin pari viikkoakin sitten katsottiin sitä, että miten Jenkeissä yksityissijoittajat on ennätysmäärin ostanut osakkeita taas tammikuussa ja alkuvuoden aikana. Ja sekin on huomattavaa, että näin vahvan kurssilaskun jälkeen sijoittajat on noin innokkaita ostamaan lisää osakkeita. Ja Jenkeissähän se kotitaloudet oli tärkeä ja isoin omistaja noissa pörssiosakkeissa. Eli sitä kautta sitä markkinoille tulevaa rahaa tuntuu edelleenkin olevan tosi paljon, mikä tukee sitä kurssikehitystä oikeasti. Et usein karhumarkkinoissa ja taantumissa
romahduksissa, niin nähdään se, että ihmiset alkaa vetämään rahojaan pois, ja se on se yksi niistä tekijöistä, mikä sitä romahdusta kiihdyttääkin. Ja se usein lähtee just sieltä samasta, mistä me puhuttiin viime jaksossa sitä, että talous ja se taantuma syntyy sitä kautta, että se työmarkkina lähtee heikkenemään. Ihmiset alkaa nostamaan säästöjä ja menee semmoiseen niin kuin kilpikonna puolustukseen, ei uskalla kuluttaa, ja sitä kautta se lähtee se pallo niin kuin liikenteeseen. Ja nyt kun työmarkkina on säilynyt niin vahvana, kaikilla, jotka haluaa töitä, niin suurin piirtein on töitä, ja ei tule semmoista samanlaista kierrettä, niin se näkyy myös täällä osakemarkkinoiden puolella. Et edelleenkin sitä rahaa tulee vahvasti sisään, ja yksityissijoittajat ja kotitaloudet on vahvasti siellä ostopuolella, ja niin kauan ennen kuin tämä dynamiikka kanssa muuttuu tässä, niin voi odottaa niin kuin ennemminkin hyvää kehitystä tuolla markkinoilla, josta kysyntä on enemmän kuin tarjontaa. Sitten taas kurkataan salkkuihin, ja sulla Jukka, niin sulla on joku uusi rivi. Kurssikehitys ei ole sinänsä muuttunut juurikaan, mutta yksi uusi rivi ainakin löytyy salkusta. Joo, siellä on yksi uusi osakelisäys, siinä on ihan hyvännäköinen kurssigraafi, vaikuttaa siltä, että se voisi olla valmis lähtemään nousuun siitä. Itse ostin sitä vasta ihan viime perjantaina, eli sen takia siinä ei vielä minkään näköistä kehitystä oikeastaan ole. Ja viime viikolla tein pienen virheen tuossa indeksilongeissa, mulla oli viputuotetta siellä, se stoppi alkoi lähestymään siinä, kun me tultiin 200 alapuolelle, ja mun stoppi oli tosi lähellä sitä 3900 siinä. Mulla oli tarkoitus vaihtaa sitä viputuotte semmoiseen, missä se stoppi on alempana 3800, niin se heilunta siinä 200 molemmin puolin ei vahingossakaan viestä stoppiin. Myin sen position ja en ollut koneella silloin, kun käytiin siellä, niin kun, oliko se torstain pohjissa, ja kävi semmoinen harvinaisuus, että ne pohjat syntyi Eurooppa-session aikana, eli Jenkkisession aikana ei tehty niitä pohjia, milloin ne yleensä aina tehdään. Oli valmistautunut ostamaan jostain sitten 3900 päältä, ei koskaan tultu sinne, myin position pienellä tappiolla, ja uusia ei ostamatta, joka nyt olisi nätisti plussalla, joten pieni oma virhe siinä tämän salkun suhteen siinä positioinnissa. Toi salkkukuva ja pikkasen alaspäin viime viikolla, mutta ei voi mitään, haetaan niitä tuottoa jostain muualta. Aika sivuttaisliittoon ollaan menty, mutta kuten tuossa aikaisemminkin olen sanonut, niin treidaajalle se nollapositio on hyvä positio, ja nyt jos tämä keissi tästä härkämarkkinasta jatkaa vahvistumista, niin ostopaikkoja kyllä löytyy tässä tämän vuoden mittaan, eli ei tarvitse olla koko aikaa siellä markkinoilla just silloin, vaikka kun on sen niin kuin potentiaali tai todennäköisin hetki sille, että valahdetaankin sen 200 keskiarvon alapuolelle ja jäädäänkin sinne. Että kyllä tässä niin kuin potentiaalisen nousumarkkinan aikana niitä ostopaikkoja tulee huomattavan paljon parempiakin vielä kuin toi viime viikko, joten mennään viikko kerrallaan ja haetaan niitä uusia paikkoja sieltä. Mutta sun salkussa on tapahtunut jotain järisyttävää ja ikävää. Täällä on salkku laskenut miinuksen puolelle YTD:n lukema, eli tossa en ole mitään tehnyt sen kummempaa kikkaa, mutta ainakin tänään huomasin just sen, että oli salkku jo prosentin verran miinuksella ennen kuin pörssi oli edes täällä niin kuin Pohjoismaissa auennut. Se tarkoittaa sitä, että siellähän valuutat sit vaikuttaa tuohon kurssikehitykseen kanssa jonkun verran. Ilmeisesti siellä valuuttapuolella on tullut jonkinnäköistä muutosta, mikä ei sitten ainakaan mun salkkua niin kuin edesauttanut sen nousuun. En itse ollut hereillä loppuviikosta tuossa viime viikolla. Siellä olisi ollut hyvää longipaikkaa, kun saatiin se ostopaineesta kertova kynttilä sinne 200 liukuvalle keskiarvolle, mutta oli varmaan sitten jotkut muut jutut mielessä silloin, enkä ollut koneen ääressä tai en ollut silloin markkinan ääressä, että olisi tullut otettu mitään betsiä sinne, mutta nyt tänäänkin kun puhuttiin, niin jos tämä kerran nyt tuli ikään kuin kokeilemaan sitä 200 liukuvaa, lähtee taas tämä markkina tästä nousuun, tulee aina välillä silloin tällöin vetää pientä pullbackia niihin liukuville keskiarvoon, niistä on ihan näppärä ottaa sitten jotain longituotetta salkkuun, ja pitää nyt vaan vähän niin kuin skarpata se hereilläolon suhteen, että kun jos haluaa tehdä rahaa, niin pitää olla myös hereillä. Totta kai tämä vähän ikävä, kun antaa indeksille tuommoista muutaman pinnan etumatkaa tälle vuodelle, että kumminkin tarkoituksena voittaa indeksi, niin ei tämä nyt ainakaan tällä hetkellä hyvältä näytä, mutta tässä on vielä onneksi vuotta jäljellä. Mutta sitten, samat vanhat tutut. Mutta eiköhän paketoida taas tältä erää tähän, ja samat vanhat tutut jutut taas, eli muistakaa pistää peukkua, pistäkää kanavaa tilaukseen, jos olette nauttinut näistä videosta. Kommentoikaa Google-algoritmien vuoksi, pistäkää sinne muutenkin kyssäreitä, otetaan Q&A-osiota taas sitten, kun saadaan noita kyssäreitä tuonne. Toki siellä on jo varmaan, että pitäisikö ensi jaksossa katsoa vähän? Ensi voidaan ottaa, joo. Aivan loistava juttu, eli pistäkää siihen tähän videoon nimenomaan niitä kysymyksiä, niin varsinkin tätä jaksoa silmällä pitäen katsotaan sitten ensi viikon sisältöjä. Mutta eiköhän jätetä tällä kertaa tähän ja ensi viikkoon. Morjens. Hyviä treidejä.